Moikka, tervetuloa Ultimate Ball, ei mitä. Ei tiimistä enää. Oikeis mun pitää oppia sanoa niinku peruutto ihme Ultimate tiimistä. Joo, siis tää on tämmönen pikainen jouluvlogi, tai no, ei nyt oo joulu, te varmaan kysytte. No, et se kysy, kun ei kukaan katois tätä. Miks mä sit teen näitä? No joo, mä veikkaan, et kukaan ei katon tätä, koska no, en mä tiedä, mut siis mennään, mitä mun piti sanoa, niin. Joo, sori, että mä oon tehnyt pitkään aika näitä videoita. Jep. Ja siitä lähti vielä yksi seuraajakin. Mulla oli 21, nyt mulla on 20. En oo kattonut nyt pitkään aikaa. Kaksi päivää sitten katon kyllä. Joo, mut siis joulu on kohta täällä. Ja se on hyvä juttu, no. Kaikki saa, no, joulu on kiva, silloin saa hyvää ruokaa ja joulun, niinku jos tota niinku, niin, ja saa lahjoja, niin siis, joo, tässä on nyt siis, ei tää mikään ihmeen jouluvlogi, vai se on yks meidän jouluvlogi alussa, en mä tiedä, mut siis, ja, no, mennään tekemään uudelleen. Tai syötävää. Nuudeleita! Nää ei oo mitään itse venäläisiä nuudeleita. Miten? Tai tos näkee? Tai mitä? En mä oikein tiedä, minkä maan nuudeleita nää on. En mä tiedä. Mut siis on hyviä. Tee nää nuudeleita. Tarvikkeet! Kulho! Sakset, no, tai ellei saa tätä auki jotenkin ilman saksia. Ja sitten siivilä ja tämmönen vesikeiti tai mikä toi onkaan. Ja sitten haarukka ja mä unohdin yhden. Sitten jonkinlainen tämmönen pikkulautanen. Joo. Sitten tehdään se nuudeli. Siis joo, nää pitää ensin leikata tästä. Toivottavasti nyt ei kai kun jossain leffoissa. Kaikki siis menee kuitenkin mönkään. Ja mikä olisi vielä oudompaa, että mä puhuisin siitä ja sitten kaikki menee vielä mönkään. Sitten pitää pistää nyt 4 palaksi. Niin. Siellä on semmonen kuutio sisällä, semmonen nuudelikuutio. No tää on nyt tavallaan semmonen niinku joku Ultimate ruokaa, nuudeleita, tai ei edes mitään omatekoisia nuudeleita, vaan kaupan nuudeleita. Joten ehkä saatoitte nähdä sen. Ja sitten tässä tulee tämmönen niinku jännä juttu mukana. Ja jo tässä ihme, tässä niinku penaa pihvi maussa ei ole mitään chiliä. Mutta nyt muistaisin kanaa, mikä se onkaan, katkarapu, ja niin, niissä on chiliä. Sitten, niin, nyt siellä on tää on tämmösiä jotain valkoista mönjää, mut no, se kuitenkin liukenee tänne jossain vaiheessa. Sitten, no, mausteita. Ja mä varoitan teitä, tää on ihan täynnä tätä mausteita. Tää ihme juttu. Sitten jos haluat siihen nuudeleihin makuun, niin sitä pihvin makuun, niin kannattaa kaata kaikki noin mausteet tonne. Ja sitten mun olisi kyllä pitänyt laittaa tää jo, tämä tässä jo alunperinkin tänne. Joo, tässä on pala kakkuu tässä. Enää mä otan tän pois. Joo, nähdään kohta, kun tää vesi on kievunut. Joo, sillä aikaa me mennäänkin jonnekin. Mä en tiedä, mitä me mennään tekemään, mut siis mä vaan ihan ajattelin nyt. Mä jättän ne mun huoneeseen. Ja esitellä tätä. Venaa. Joo, venaa. Yeah. No, tässä se on.
Joo, tuossa on Legoja. No joo. Mä tykkäsin Legoista. No, pienempänä. Sitten, no. Mä tilan Akuankkaa, tuossa on mun huppari. Ja tuolla on mun koulussa tekemä kello. Sitten, no, tuossa on pöytä. Siinä on kajarit. Tuolla on älyttömästi Akuankkoja. Ja toi on tommonen... Toi tuolla. Se on semmonen CD-levyke ja, tai no CD-pilke ja, joo. Tässä on mun vanha puhelin. Samsung X-Cover 1. Ja X-Cover vaan, ei tässä mitään muuta kuin se jää vaan traktorin alle, joten. Jassemi. Sitten täällä on PSP Go tossa. Ja sitten tässä on vanha puhelin. Tää oli X-Coverin jälkeen. Nyt mulla on Samsung S4 Mini. Ja kiva puhelin. Joo, mennään katsomaan niitä nuudeleita. Onko ne valmiita? Se vesi on kiehunut. Ai, sokuma. Varkaa. Joo, ja noin. Nyt kun täällä on tää vesi kiehunut kuva, niin... No, tää riippuu minkä kokoinen kuppi sulla on, kulho sulla on. Mut siis sun kannattais se kulho täyttää niinku... Venä tohon asti niinku. Ja sit tulee ton näköistä ja sitten... No, sitten sit pitää enää... Ehkä vähän tälle tökkii tää haarukalla. Oh, ehkä vähän tökkii tää haarukalla niitä nuudelin paloi sinne pohjalle. Kun siellä on vieläkin ne niinku 4 nuudelinpalaa. Ja sitten laita se lautanen päälle ja laita vaikka haarukka siihen odottamaan. Ja niin. Joten joo, siinä... No siinä se oli se tämä ruokapuoli, mutta no siis ruoan tekemispuoli. Nyt ei ollut mitään muuta ruokaa tekemistä, joten... Joo, nyt mä tulin tänne mun huoneeseen! Joo, siis joo. Kertokaa tästä kuvasta päätellen, onko mä hyvä piirtäjä vai onko mä ihan huono. Joo, mä pelaan Five Nights at Freddyä. Joo, ja justis kun mä tulin bussilla kotiin, niin... Kun mä tulin bussissa kotiin, niin mä vedin ton niinku Five Nights at Freddy's 5 läpi. Joten oikeesti mulla oli kyyneli silmissä, kun... Niinku mä olin varmaan pelannut sitä jotain 10 tuntia yhteensä, että mä saisin sen niinku kokonaan läpi, mut vielä on niinku 2 yötä vedettävänä läpi. Joo, joten varmaan nyt aiotte ehkä kysyä, jos joku edes katsoo. Niin, että niinku, miksi et sä tee siitä sarjaa? Mut en mä... Ei oo mitään semmoista niinku, millä vois kuvata puhelimella niinku jotain videoita. Joo, tuolilla on kiva pyöriä. Joo. Siis ei olisi mitään niinku semmoista kuvan kaappaa, ja, mutta niinku voin ottaa kuitenkin kuvia. Ja, niin, mutta mulla on Instagram, ja mä tiedän, niinku, että mun kaverilla on niinku 128 seuraajaa. Niinku se on mun ja mun kaverin mielestä tosi iso saavutus niinku meille. Me ollaan oikeesti esim. Mun viime käyttäjä yhtäkkiä lähti vaan niinku seuraajia älyttävästi. Mä en tajun mikä siinä oli. Mut siis niin. Niin siis mut nyt mulla on uusi käyttäjä. Mä voin laittaa sen linkki. Eiku mitä? Mä voin laittaa sen tonne kuvaukseen. Mä voin laittaa mun kaverin niinku ton ihme käyttäjän. Tän niinku Instagram-käyttäjän ja ton ihme, mikä tää onkaan, YouTube-käyttäjän. Joo. Joo, olisiko se tässä nyt? Ja moro! Mä sanon vaan, auto tuli. Joo, moro!